ja 5000 metrin juoksussa kärkipaikan on ottanut Benjamin Liimo Kenia, Sevilla kakkonen tällä matkalla, tänäkin vuonna pari sekuntia, lähes pari sekuntia alle 13 minuutin rajan, ennätys on 12.54.99. Loppukilpailussa juoksevista kovimman ennätyksen omaa Eliud Kipchoge, Pariisin maailmanmestari, 12.46.53. Kakkosena siinä vertailussa on Silesi Chihen, Etiopia, 12.47.04. Mutta näillä ennätysvertailuilla ei ole kovin suurta merkitystä, koska tässä nyt juostaan hyvin taktista muillekin. 2.54.47. ensimmäisen kilometrin väliaika, ja se on kyllä tämän tasoiselle ryhmälle yllättävänkin kehno alkuvauhti. Mutta muistetaan nyt se, että tämä on mestaruuskamppailu. Tätä ei alun perinkään ole luotu vauhtijuoksuksi. Jokainen mukana oleva kilpailija on laatinut oman taktiikkansa siitä huolimatta, että etiopialaisia ja kenialaisia on yli puolet osanottajan määrästä, tai ei nyt yli puolet, mutta melkein. Hetkittäin Marius Bakken on pienissä vaikeuksissa. Nyt on vauhti parantunut sen verran, että kierrosajat liikkuvat 62 sekunnin paikkeilla. Se on jo kunnon kilpavauhtia. Hidas ensimmäinen kilometri piti ryhmän hyvin koossa, eikä vieläkään tietenkään mitään sellaista suurta repeämää ole. Huomion arvosta on se, että kenialaiset kuitenkin tekevät ne vähät aloitteet, mitä on nähty. Etiopialaisista Silesi Chihen on se, joka rikkoo tämän kenialaisrintaman. Chihen on tällä hetkellä kakkosena. Ja nuori Tariku Bekele siinä ryhmän keskellä. Myöskin Craig Mottram, joka erottuu kokonsa takiakin, näkyy siellä. Ja hänestä vasemmalla vaeltaa samaa askellusta Ali Saidi Sief, algerialainen Sydneyn olympiakisojen hopeamitalisti. Mutta ei mitään dramaattista vieläkään. Vauhti kiihtyy kuitenkin vähitellen ja asteittain. Ei vieläkään kuitenkaan mihinkään huimiin mittoihin. 2 kilometriä täyttyy muutaman sekunnin kuluttua. Ja väliaika kertoo, että 5.39.40 on 2 kilometrin kohdalla väliaika. Jonkun verran nopeampi kilometri, mutta kierroshan meni taas 67 sekuntiin. Tämä kilometri oli 10 sekuntia nopeampi kuin ensimmäinen, mutta ei mitään häkellyttävää vieläkään. Tällä hetkellä kärkipaikalla Tansanian Fabiano Joseph Nasi, joka Atenassa oli 10 000 metrin juoksussa, sitten koko Kenian rintama, sitten saadaan uusi mies kärkeen, Katarin James Kvalia Skurui, mutta hänet tunnetaan kuitenkin James Kvaliana Kenian ajolta, säntää kärkipaikalle. Tällä kaudella hänen tilastoaikansa on melko vaatimaton, 13.21.36, mutta ennätys on niinkin kova kuin 12.54.58. Ei kuitenkaan merkittäviä saavutuksia uralla, koska Kenian taso on niin kova, että Kvalia lähinnä juoksi aikanaan näitä eri GP- ja kultaisen liigan kisoja, mutta ei ole esiintynyt Kenian edustajan arvokisoissa. Uusi mies pyrkimässä mukaan kärkikahinoihin, Zerzenaita Desse Eritrea, joka kympillä täällä oli 6. ja Atenassa vastaavalla matkalla oli 3. Kokeilee nyt myöskin vauhtiaan 5000 metrin juoksussa, mutta hänet sitten taas ohitetaan 3 kenialaisen voimin, ja kärkipaikalla viihtyy edelleen Tansanian Fabiano Joseph Nasi. Edelleen Etiopian koko ryhmä erittäin passiivinen, jossakin vaiheessa sieltä pitäisi jonkun sukeltaa mukaan näihin vauhtileikkeihin. Mottram on juossut oikeastaan tähän asti koko ajan samalla paikalla, ja häntä varjostaa Ali Saidi Sief, eli heidän sijoituksensa liikkuu siinä 10 paikkeilla. 5000 metrin juoksu etenee edelleenkin samaa tahtia. Yksi uusi mies on siellä lähellä kärkipaikkaa, Boniface Kipro Uganda, sivunumero 13, kilpailunumero 9.32. Hän oli Atenassa ja myöskin täällä Helsingissä 4. 10 000 metrin juoksun loppukilpailussa. Mutta hänenkin kohtalonsa on se, että kun Silesi Chihen hieman lisää vauhtia, kenialaiset seuraavat häntä, ja näin myöskin sitten Kipro putoaa taas hieman alemmas tässä ryhmässä, jota edelleen johtaa Fabiano Joseph Nasi. Ja nyt sitten Marius Bakken kärkeen, ihan niin kuin tässä ounasteltiin, kun juoksu on hidas. Jossain vaiheessa Marius Bakken kyntää tätä
kenttää ykkösenä, mutta kuinka pitkään on ihan eri asia. Mutta jotain pitää tehdä, kun tietää, että oma Kiri ei ole tämän porukan paras. Shihen edelleen kakkosena ja Kenian koko kolmikko seuraavilla sijoilla. Parhaiten heistä sijoittuneena tällä hetkellä Eliud Kipchoge, Pariisin mestari, jolla on sivunumero 14, rinnassa ja selässä 5-6-0. Nyt on enää pari kierrosta maaliin ja yksi siihen päälle, eli kolme. Ja Craig Mottram edelleen siellä joukon keskellä. Tällä hetkellä hännän huippuna Fabiano Joseph Nasi, Tansania, joka hetken aikaa johti tätä kilpailua ja johti oikeastaan muutaman kierroksen. Takasuoran lopussa tulee 4000 metrin väliaika ja se menee reippaasti päälle 11 minuutin. Se on sanottu moneen kertaan, että huippuaikaa ei tehdä, mutta tässä kilpaillaankin arvokkaammasta asiasta, maailman mestaruudesta. Dejene Birhanu, Etiopia, parantaa myöskin sijoitustaan. Hänen kilpailunumeronsa on 264, siitä hänet tunnistaa. Ja kohta alkaa vähitellen ja pakostakin tapahtua pientä tönimistä. Siellä ennen kaikkea Isaac Kiprono-Songok hakee parempaa paikkaa, mutta kyllä tällekin matkalle näitä tönimisiä sattuu. Ei siinä mitään sen kummempaa eikä mitään vastalauseiden aihetta. Nimittäin tarjolla enää kaksi kierrosta, 800 metriä siis jännitystä. Ja siinä vaiheessa saamme uuden miehen kärkipaikoille Mukhel Dal-Utaibi. Saudi-Arabia pyrhältää hetkessä 4-5-6 miehen ohi. Ja liikettä on tässä ryhmässä ja nyt alkaa käydä selväksi se, että pitkään kärjessä ollut Fabiano Joseph Nasi on vaikeuksissa. Ei pysy enää muiden kyydissä mukana nyt, kun kiihdytysvaihe on menossa siihen suuntaan, että asetelmia haetaan enää puolitoista kierrosta. Ja tässä on lähes koko ryhmä vielä mukana kamppailemassa mestaruudesta. Kierros meni 62-25 ja nyt alkaa sitten Etiopian värit esiintyä hieman paremmilla paikoilla. Nimenomaan hetki sitten kilpailuun mukaan tullut kärkipaikoille, nimittäin Dejene Birhanu ottaa hetkeksi kärkipaikan, mutta sitten Silesi Shihen säntää ykköseksi. Vähitellen myöskin Tariku Bekele, 263, havittelee paremmista sijoituksista. Hyvin nousee myöskin Eliud Kipchoge puolustamaan mestaruutta ja Craig Mottram on hetkessä porhaltanut hänen rinnalleen. Seuraavana tulee sitten Benjamin Liimo, mutta edelleen koko porukka mukana. Seuraava, joka pudotetaan siitä, on Norjan Marius Bakke. Nyt mennään Kiri kierrosta, mutta Kiri ei ole vielä kovinkaan herkässä kenelläkään. Mottram kuitenkin kyttää omaa tilaisuuttaan. Katsotaan, miten käy. Silesi Shihen edelleen etiopialaisista parhaiten mukana. Sitten lähtee hurjaan raviin. Benjamin Liimo yrittää sisäkautta ohi, ei pääse. Shihen säntää Kiriin, kun 200 metriä on matkaa maaliin. Sen jälkeen Mottram vastaa, mutta Mottram ei kykene vastaamaan ihan kunnolla, joten edelleen Shihen on mestaruudessa kiinni, mutta helpolla se ei tule, nimittäin vierelle tulee kovia haastajia, sieltä on tarjolla Benjamin Liima, mutta Shihen pitää paikkansa, ei pidä loppuun asti, mestaruus karkaa häneltä ja mestariksi juoksee Eliud Kipchoge ja Kenia uusi mestaruutensa, Shihen kakkonen, Mottram kolmas, oli raju kiri, mutta Eliud Kipchoge päätti, että mestaruutta ei luovuteta, voittoaika 13.32.56, näytti siltä, että Shihen pystyy pitämään ykköspaikkansa, mutta ei auta mikään silloin, kun Eliud Kipchoge löytää tämän kirivaiheen. Hän pusertaa väkisin ohi Silesi Shihenin ja tälläkin matkalla Shihen joutuu tyytymään kakkostilaan, vai onko se sitten Benjamin Liimo, joka tuli siinä. Minusta se oli sivunumero 8, mutta jos se on Benjamin Liimo, niin olkoon Benjamin Liimo. Häntäkin tarjottiin sinne, mutta minusta se näytti siltä, että se oli Eliud Kipchoge, joka kirin voitti, mutta myönnän virheeni, jos se on niin, että se on Benjamin Liimo. Ja silloin hän on se mestari, joka sen kirin otti. Mottram joka tapauksessa kolmas ja Shihen kakkonen. Ja tässä tämä loppuratkaisu, eli katsotaan, se sivunumero on kyllä Benjamin Liimo. Eli Kipchoge pysähtyy seinään siinä 20 metriä maalista ja Liimo on se, joka kiristää ohi. Shihen menettää mestaruuden noin 10 metriä maalista ja Eliud Kipchoge menettää jopa pronssin, katselee väärään suuntaan ja Mottram puristautuu ohi. Ainakin näyttää siltä, katsotaan nähdäänkö sekin kaksinkamppailu. Eli Benjamin Liimo, Sevillian kakkonen on nyt mestari ja kyllä siinä näin käy, että Kipchoge menettää jopa pronssin ja Mottram nappaa pronssin kahden afrikkalaisjuoksijan takana. Kova suoritus häneltä. Siinä vilahtivat myöskin 5000 metrin tulokset, eli mestari
Benjamin Limo, Sevillan kakkonen, kovan kirin ansiosta, kun pitkään näytti siltä, että Eliud Kipchoge uusi mestaruutensa, mutta hän putosi kokonaan mitaleilta. Eli mestari tosiaan Benjamin Limo, Kenia, kakkonen, Silesi Shihen, Etiopia, ihan niin kuin kympillä, ja pronssimitalisti siis Craig Mottram, Australia.